No, mitenkäs tällaista kansiremonttia nyt sitten ruvetaan tekemään? Ei mitään hajua. En oo ikinä teen. En oo koskaan ennen kantta irrottanut autosta. Tässä on yläpuolinen nokka-akseli, joka vähän pelottaa, että miten sen ketjun kanssa sitten teemme jakosekas ja näin. Oi voi. Vähän pelottaa kyllä. En mä tiedä mistä aloittaa. En mä oo ikinä tehnyt. Tuolla mä oon ollut kyllä, tuolla Venakopan sisällä mä oon ollut kyllä joitain kertoja. Esimerkiksi sen meidän AMC-näyttelyauton kanssa, niin tuli siellä pyörittyä kyllä, mutta nyt koko kansi pois, niin en mä tiedä. Mä nyt tein ensimmäisenä niin, että mä otin konepellin irti, se oli vaan kahdella pultilla, yhdellä molemmilla puolilla ja sitten akunkenkä tietysti heti ensimmäisenä irti. Nämä nyt on vasta tehnyt. En minä osaa sanoa. Nyt on oikeastaan enemmän niin kuin mä oon teidän kommentoijien varassa, että mitä pitää tehdä. Kai otan ensin tästä kaasaria, ei ehkä välttämättä tarvii ottaa irti. Tästä otan nyt vaan tämän kannen, jolloin lähtee tämä letku ja toi. Sitten ylävesiletku voisi ottaa irti. Tämä on kyllä vielä tosi kuumia, että en mä ehkä nyt tänään. Sitten tällä puolella tämä on aika niinku clean, että tässä joku toi virranjakaja vähän eessä. Tulpat irti. Mutta sitten tällä puolella on enemmän, että tuossa on toi, onko toi vesipumppu, mitä toi tuossa pyörittää. Ja sitten kun täällä on samalla puolella imusarja ja pakosarja. Onkohan ne vielä jopa samoilla ruuveilla, niin kuin ennen vanhaa oli? On. Niin siihenkin tämäkin aloittaa. Vaikka tätä nyt ei tekisi itse, niin tätä kannattaa purkaa nyt mahdollisimman paljon niin kuin itse. Et jos mä vaikka vienkin ton kannen sitten, tai koko auton johonkin, että teet tähän kansiremontti, niin kyllähän se helpottaa huomattavasti, jos mä saan itse tätä purettua niin pitkälle kuin mahdollista. Mutta mikään kiire tämän kanssa ei sillä lailla ole. Eihän tämä nyt ole mikään käyttöautosta, paitsi meillähän on se Ladakin. Sillä pääsee itäautojen tapahtumiin. Että ei tämän kanssa kiirettä kannata pitää. Mutta mä nyt en osaa oikein hitaasti tehdäkään, että tehdään nyt jonkunlaista vauhtia kuitenkin. Mä kun rupeen vähän katsoa, sitä varmaan ton pakosarjan voisi tosta. Sekin on vielä ihan pirun kuuma. Ei tässä oikein hirveästi voi tehdä, kun on niin kuuma. Kuumaa vielä. Pitää tulla, varmaan tullaan sitten huomenna. Venakoppa olisi tosi kiva saada nyt jo tässä vaiheessa auki, niin näkisi vähän miltä siellä näyttää. Mulla ei ole taas kameratelinettä, mutta mä nyt otan tosta ton. Toi ei ole kuuma ja sitten ai saakeli, en mä kyllä nyt Venakoppa. En mä ota nyt mitään muuta tästä kuin tän irti. Mut joo, ootte ihan oikeassa, että kyllä tänne pitää saada kamerateline niin, että vähän näkyy mitä tekeekin. Ei tästä näin tule mitään, että mä aina teen ja sitten vaan selitän väleissä. Mä irrotin tästä ylävesiletkun tosta tohon ja tolta väliltä ton letkun. Kaasarilta bensaputken, bensaletkun. Molemmat vaijerit, ne roikkuu nyt täällä. Puolalta virranjakajalle menevä on tuossa irti. Tuossa on ne letkut, kaasarin, ilmanputsari, virranjakaja. Ja mä merkkasin tuohon noin tulppien numerot. Sitten mä ajattelin irrottaa tän tästä. Jos se lähtisi noilla kahdella, lähtisikö se noilla kahdella? Ei tuolla ainakaan tunnu alhaalla mitään ruuvit, se voisi lähteä noilla kahdella. Tämä. Sitten voisi ruveta ottaa jo noita Venakopan ruuveja irti. Ei tässä nyt kauan ole nokka tuhissu. Jatketaan taas. Joo, toi palikka lähti tosta noin. Mutta siinä huonona puolena, niin toi tiiviste on rikki. Eli tuohon tarvii sitten uuden tiivisteen. Minkähän niminen toi on?
sitä, mikä toi osa on. Se on vaan niin kuin vesiputki. Sitten tässä on erikoinen. Tää löytyi tämän sen äskeisen alta sitten tällainen, missä on kaksi pulttia ja mutteri keskellä, eikä mitään muuta niin kuin näkyvää syytä. Niin mä luulen, että tää liittyy nyt jotenkin tohon nokkaketjuun. Onko tää joku kiristin vai löysetäänkö vai avataanko tällä nokkaketjua vai mitä tällä tehdään, niin se täytyy kans nyt sitten kysellä. Sitten voisi oikeastaan irrottaa jo vähän noita imukautta pakosarjan pultteja. Tämähän on vähän aikaa sitten tehty tämä kone kokonaan uusiksi. Eli sehän tässä on nyt hyvä, että tämä on kasattu ihan hiljattain tämä 1700 tähän. Ja tähän on ladan tekniikka. Puretaan, avataan lisää ruuveja. Kattokaas tätä. No niin. Nyt on jo imusarja irti ja sitä myöten kaaserit irti. Ja kaikki tää ihan muutamassa tunnissa, parissa tunnissa, tosi pienellä setillä työkaluja. Ihan perus pikku työkalut ja nyt ollaan jo näin pitkällä. Nyt isoin ongelma on se, että tää pakosarja ei mahdu tulemaan, koska toi pakoputki sitten ottaa tuohon koriin, niin tää ei niinku mahdu tulemaan täältä tarpeeksi tää pakosarja. Että se lähtisi tuosta irti, kun tuolla se esimerkiksi noissa ruuveissa on toi pakosarja kiinni. Mutta mä en ole ihan varma, onko se ongelma, kun mä oon ottanut nämä ruuvit tästä jo irti. Tai nämä mutterit. Nyt mä laitoin sen takaisin, mutta se on ollut jo irti. Että onko se sitten on kuitenkaan ongelma, että kun mä nostan tästä tätä kantta ylöspäin, niin silloinhan nämä pultit lähtee tästä. Jos se ei onnistu sillä lailla, sitten pitää nostaa konetta vähän kallistaa tältä puolta nostaa, niin että saa tuon pakosarjan pois. Mutta ei se välttämättä ole ongelma, että kun nostaa kantta pois, niin silloinhan tämäkin nousee tästä näin ylöspäin. Noin mä otin tuosta irti. Ja tämä ihan selvästi, niin tämä mitä mä ihmettelin, niin liittyy tosiaan tuohon ketjun kiristimeen. Mä en niin oikein uskalla koskea siihen. Mä en tiedä, miten tuommoinen ketjun kiristin toimii. Et se on nyt niin isoin et tässä, että miten mä saan nyt ton, ettei toi jako mene sekaisin. Niin. Tuolla on ainakin tuommoinen toi päätymutteri ja siinä on tuommoinen käännetty pelti siihen, että se ei pääse kääntymään. Sillä varmaan lähtee tää irti tästä. Sitten, että saisi niinku tämän pukin tästä pois, koska tämä kantta pitää nämä mutterit täällä, niin sä et pääse näihin muttereihin käsiksi. Kun tämä on ees tämä pukki. Tältä puoleltahan pääsis. Tällä puolella noi on näkyvilläkin noi isot kannenpultit. Tämä niinku näyttäisi muuten tutulta, mutta kun Petri Seppäsen videoita tarpeeksi kattonut, niin näyttää aika tutulta. Onko tää muuten noussut nyt täältä tää? Ihan kun se olisi muuten noussut tosta nyt vähän, kun mä oon aukassut noin. Toi on vielä varmaan nyt täällä niinku kireenä tässä tää. No ei tää nyt niin kireä oo, mutta on se varmaan vetänyt varmaan jo niinku. Tästä oikein ei sitä pääse kokeilla pahin. Mutta tuo ketjuhomma on nyt eka, mikä pitää selvittää, jotta voidaan niinku jatkaa. Sitten toi on toinen toi pakosarja. Mä en uskalla ottaa tuota ketjupyörää irti tai ruveta ylipäätään siirrottaa sitä. Enkä varsinkaan tuota ketjukiristintä, kun mä en tiedä yhtään, miten ne niinku pelaa. Että ei tässä nyt sitten mene, jos menee jako sekaisin, niin sit sehän on niinku vihoviimeinen. Vihon viimeinen temppu. Onkohan tässä sitten semmoinen, niin kuin siinä Opelissa, kun sitä Opelin kansiremonttia tehtiin, niin oliko tässä nyt sitten niin sanotusti vapaasti pyörivä nokkapyörä? Opelissahan on vapaasti pyörivä niin, että siinä ei ole mitään hahloja eikä mitään missä. Se vaan kiristyy hemmetin kireelle tuolla kireellä. Mutteri vaan tosi kireellä. Mutta onko tässä, tämä on vähän vanhempaa, niin tekniikka, olisiko tässä kuitenkin vielä hahlo tolle
nokkapyörälle. Näitä asioita tässä nyt pitää selvitellä. Mä pistän siihen vielä tuonne Venakopan kannen päälle, ettei mene mitään roskaa tai pölyä. Tuonnekin pitäisi laittaa tuonne virranjakajareihin vähän paperia tai kangasta. Uuden akku mä hain tänään Tokmanilta, 69 euroa, 62 amperitunnin, pahamaineinen voimamerkki. Mut mun mielestä sitten kun ton ketjun saisi tosta pois, niin sitten voisi kerta kaikkiaan ruveta, sit saisi tuon pukin tuosta päältä pois, tuon niin sillan. Ja sitten voisi ruvetakin jo irrottaa noita kannen puntteja. Mistään momenteista ja tämmöistä ei ole pienintäkään käsitystä. Ei ole mitään hajua mistään momenteista. Näitäkin pitää sitten selvitellä ja kysellä. Ja saa tosiaan kommentoida ja auttaa kommenteissa. Jes. Rottamosse siis työn alla. Kiitos kun katsoit.